kun nyt puhutaan tulevaisuudesta ja lopun ajoista, niin me ollaan todella vaikealla maaperällä. Ja jos ei meillä olisi Jumalan sanaa apuna, niin me oltaisiin aika hukassa tulevaisuuden asioiden suhteen. Jos ajatellaan ihan pelastushistoriaa, niin menneisyydessäkin on monia käsittämättömiä asioita, järjelle käsittämättömiä asioita, niin kuin neitsestä syntyminen tai ylösnousemus. Mutta vielä hankalampi meidän on hahmottaa niitä asioita, jotka eivät ole vielä tapahtuneet. Kristuksen paluuta, viimeistä tuomiota, saati sitten mitä on niiden jälkeen. Ja tämä vaikeus näkyy vaikkapa siinä, kuinka eri tavoin hyvinkin hurskaat teologit ja kristityt on suhtautuneet tähän niin kutsuttuun tuhatvuotiseen valtakuntaan. Ja nyt kun lähden tälle maaperälle tänne astelemaan tulevaisuuteen, niin tiedän meneväni heikoille jäille. Meidän piti edelleen mennä mökille tuonne Repovedelle ja tultiin sinne rantaan, niin mä huomasinkin, että hyvänä aikaa sinne pääsi, kun siellä on jäätä. Mutta se oli semmoista jäätä, niin kuin tiedätte, puikkojää on semmoista joka on niin kuin tummentunut se jää. Et jos siellä sinne menee, niin siinä huonosti käy. Ja kyllä kun liikutaan täällä tulevaisuuden kysymyksissä ja tässä lopun ajossa, niin ollaan kyllä monella tavoin tällaisella puikkojäällä. Mutta silti meidän täytyy jollakin lailla hahmottaa sitä, mitä on edessäpäin. Ja uskon, että Raamatussa on meille riittävästi sanottu siitä, mitä tapahtuu. Vaikka monet asiat me tullaan varmasti ymmärtämään vasta jälkikäteen, että ahaa, näin se olikin menevä. Mutta Raamatulle uskollisina ja johdonmukaista linjaa pitävinä, niin miten me voisimme hahmottaa lopun aikoja? Ja nyt jollakin lailla lähden nyt liikkeelle sitä tuhatvuotisen valtakunnan opista, joka on vallalla vapaassa suunnissa. Jotkut tietävät, mulla on sillä lailla osittain vapaakirkollinen tausta, että mun äitini kuolemansa saakka kuului vapaakirkkoon ja isänikin kuului sinne jossakin vaiheessa. Ja olen lapsena vapaa-seurakunnassa Helsingissä ollut täällä mukana. Ja olen kasvanut tavallaan siinä ilmapiirissä, jossa tuhatvuotisesta valtakunnasta puhuttiin hyvinkin paljon. Ja varsinkin mun lapsuudessa. No ehkä sen opin tuhatvuotisesta valtakunnasta voisi tiivistää suurin piirtein näin. Oppi tuhatvuotisesta valtakunnasta väittää, että Kristuksen näkyvää paluuta seuraa 1000 vuoden mittainen aikakausi, jolloin Kristus hallitsee maan päällä kuolleista herätettyjen vanhurskaiden kanssa. Juutalaiset kääntyvät silloin Messiansa puoleen, alkavat evankelioida kansoja, ja Israelin valtakunta saa Raamatussa ilmoitetut rajansa Eufratilta Egyptin purolla. Tuhatvuotinen valtakunta on ulkonaisen rauhan aikaa, lukuun ottamatta sen lopussa toteutuvaa sotaa, tai mikä se nyt sitten on, johon saatana nostattaa kansat Kristusta ja pyhiä vastaan. Luomakuntakin muuttuu tuhatvuotisessa valtakunnassa paratiisin kaltaisuuteen. Lammas ja leijona käyvät yhdessä laitumella ja niin edelleen. Tuhatvuotinen valtakunta päättyy yleiseen ylösnousemukseen ja viimeiseen tuomioon. Piirretään nyt jotakin tänne sitten tästä. Eli jos tässä nyt on Kristuksen paluu, niin se ajatus tuotvuotisesta valtakunnasta on se, että tuotvuotinen valtakunta on tämän jälkeen seuraava 1000 vuoden aikakausi, joka päättyy sitten
sitten tota, tänne viimeiseen tuomioon. Mutta ennen sitä saatana täältä sitten päästetään vapauteen täältä, missä se nyt sitten on ollutkin, villitsemään kansoja. Mutta siis tästä ajanjaksosta puhutaan nyt, jos puhutaan 1000-vuotisesta valtakunnasta. Eli sillä ymmärretään siis maan päällistä Kristuksen paluuta seuraavaa valtakuntaa, jossa pyhät hallitsevat. Ja tämä käsitys sen perustuu ilmestyskirjan 20. lukuun, jossa puhutaan myös kuolleiden pyhien sieluista valtaistuimilla Jumalan ja Kristuksen pappeina ja hallitsemassa. Siis kreikan sana basileuo tarkoittaa hallita, tai hallita jopa kuninkaana, basileus on kuningas. Ja nämä pyhät ovat päässeet ensimmäiseen ylösnousemukseen. Ja sitten 1000 vuoden lopulla saatana päästetään irti ja se johtaa kansat harhaan sen joukkojaan kuin hiekkaa meren rannalla ja he saartavat pyhien leirin ja rakastetun kaupungin. Mutta taivaasta iskee tuli, joka tuhoaa ne kaikki ja saatana heitetään tuliseen järveen. Ja sitten seuraa viimeinen tuomio taivas ja helvetti. Tämä on lyhyesti se ilmestyskirjan 20. luvun sisältö. No nyt muutama alustava huomio tästä ilmestyskirjan 20. luvusta. 1. Tekstissä ei puhuta 1000-vuotisesta valtakunnasta mitään. Semmoista ilmausta kuin 1000-vuotinen valtakunta meidän on mahdoton löytää Raamatusta. Se on myöhemmin keksitty ilmaus. Tosin se esiintyy esimerkiksi tässä Uudessa Raamatun käännöksessä sen luvun otsikossa lukee 1000-vuotinen valtakunta. Mutta otsikothan on käsittääkseni kyllä Raamatun käännöskomitean laatimia, eivätkä suinkaan alkutekstiin perustuvia. No, tekstissä puhutaan kyllä saatanan sitomisesta 1000 vuodeksi ja puhutaan sieluista hallitsemassa, tai pyhien sieluista hallitsemassa, 1000 vuotta. Mutta valtakunnasta ei tässä kuitenkaan ollenkaan ole puhetta, vaan ainoastaan hallitsemisesta ja pappina toimimisesta. No 2. Tekstissä ei mainita, että sielut hallitsisivat maan päällä. Ainoa asia, joka ilmestyskirjan 20. luvussa tapahtuu maan päällä, suurella todennäköisyydellä, on tuo saatanan viimeinen joukkojen kokoaminen. No nyt olisi aika vaikea kuvitella ruumiittomien sielujen hallitsevan ruumiillisia ihmisiä maan päällä. Ja siksi onkin niin kuin, kokonaisuuteen nähden varmaan parempi ajatella, että sielut hallitsevat taivaan valtaistuimella. Siellä missä Kristuskin, mihin Kristuskin on otettu, astui ylös taivaaseen. No, kolmanneksi tässä ilmestyskirjan 20-luvussa ei puhuta paratiisista, ei luonnon kukoistamisesta, ei evankelioinnista, ei Israelista, ei juutalaisten kääntymisestä. Niistä ei tässä luvussa puhuta mitään. Eli kaikki tämä ja monet muut 1000-vuotiseen valtakuntaan liitetyt asiat on haettu jostakin muualta kuin tästä ilmestyskirjan 20. luvusta, lähinnä sieltä vanhasta testamentista. Kun oli puhetta Jesaja 65 ja nämä on niitä kohtia, mistä sitten nämä leijonat ja lampaat ja muut on sinne haettu kuvittamaan. Eli
Jos lukee ilmestyskirjan 20. luvun vain, niin on aika vaikea luoda sellaista kuvaa tuhatvuotisesta valtakunnasta, jota ainakin itse lapsuudessani jatkuvasti kuulin saarnaajien julistavan. Toinen ongelmakokonaisuus liittyy ajoittamiseen. Yleensä ajatellaan, että tuhatvuotinen valtakunta toteutuu Kristuksen näkyvän paluun jälkeen. Ajatellaan, että ilmestyskirjan 19. luvun, siis edellisen luvun kuvaus Jeesuksen takaisin tulemisesta, että se edeltää ajallisesti tuhatvuotista valtakuntaa. Eli ilmestyskirjaa luetaan ikään kuin kronologisesti aikajärjestyksessä, niin että sen mukaan tietysti 19. lukua automaattisesti seuraa se, mitä 20. luvussa puhutaan. Mutta tämä ei välttämättä kuitenkaan ole ollenkaan oikea ilmestyskirjan lukutapa. Sillä, kun luette ilmestyskirjaa, niin sehän koostuu Johanneksen saamista näyistä. Siis Jeesus antaa hänelle näkyjä. Ja näitä näkyjä on kymmeniä, onko niitä 40, 50 näkyä kaiken kaikkiaan. Ja nuo näyt alkavat sanoilla, ja minä näin. Ja näinen alkaa myöskin ilmestyskirjan 20. luku, ensimmäinen jae. Ja samoin alkaa ilmestyskirjan 24, ja minä näin. Ja ilmestyskirjan 20 ja 11, ja minä näin. Ja todennäköisesti myöskin ilmestyskirja 27 alkava näky tästä saatanan vapaaksi päästämisestä on ikään kuin tämmöinen irrallinen näky. Eli nyt tuo yksi luku pelkästään koostuu ainakin kolmesta, eli neljästä Johanneksen saamasta näystä. Ja menettää tiedä, mutta tiesikö Johannes itsekään, kuinka ne näyt liittyvät toisiinsa? Hän on voinut saada yhtenä päivänä yhden näyn, sitten vaikka viikon päästä toisen näyn ja niin edelleen. Mikä on niiden näkyjen ajallinen järjestys? Eli voi siis hyvin olla, ettei ilmestyskirjan 19. luvun näky Kristuksen paluusta olekaan ajallisesti aikaisempi tapahtuma kuin ilmestyskirjan 20. luvun näky saatanan sitomisesta. Ilmestyskirja 19 ja 7 ja 8 iloitaan siitä, että nyt on tullut karitsan häiden aika. Hänen morsiamensa, eli seurakunta, on valmiina. Hänen ylleen on puettu hohtavan valkea pellava puku, joka tarkoittaa pyhien vanhurskauttamista, tai miten se nyt sitten käännetäänkin, vanhurskautusta. Ja enkeli sanoo, autua, että ne, jotka on kutsuttu karitsan hääaterialle. Sen jälkeen kerrotaan karitsan, eli Kristuksen palaamisesta takaisin maan päälle noutamaan morsiantaa seurakuntaa. Eli hän tulee valkoisella ratsulla siellä ja hänellä on vereen kastettu viitta. Ja hänen suustaan tulee ulos miekka. Tuhatvuotisen valtakunnan opin kannattajien mukaan kuitenkaan tässä vaiheessa ei tulekaan mitään häitä. Tai sitten he sanovat niin, että okei, että Kristus tulee takaisin hakemaan morsiantaa, mutta ne viettävät häitä jossakin taivaassa. Taivaassa on hääjuhlat, mutta maan päällä on sitten tämä tuhatvuotinen valtakunta. Mutta jos ajatellaan ilmestyskirjan 19. lukua ja sitä, mitä siinä kerrotaan
Karitsan häiden alkamisesta ja morsiamesta, joka on valmiina. Se kyllä edellyttää sitä, että kyllä ne häät alkavat, kun sulhanen tulee morsiamisen luoksi, eikö niin? Eli että häät alkaa tässä, eikä täällä. No, tämä kuva häistä jotenkin sulkee sen pois sen mahdollisuuden, että lopun aikojen tapahtumissa olisi tämmöinen 1000 vuoden katko. Ja toisaalta tämä puhe häistä osoittaa, että ilmestyskirjan 19. luvun tapahtumia eivät seuraa ilmestyskirjan 20. luvun tapahtumat sillä lailla ymmärrettynä, kun ne tässä 1000-vuotisen valtakunnan opissa esitetään. Tämä kronologia katkeaa. Näyt ovat erillisiä ja irrallisia toisestaan. No, mä olen jostain syystä pienestä lähtien ollut kiinnostunut näistä lopuneen tapahtumista, johtuen ehkä siitä traumatisoitumisesta, mikä mulla itselläni oli nuoruudessa näiden asioiden kanssa. Siitä mä olen jotain siinä kirjoittanut siinä kirjassa siitä Salaman leimahduksesta. Mutta jostain syystä niin kun se kirja, joka mua eniten on niin kun, koskettanut ja johon niin kun mieluiten haluan niin kun yhtyä, niin on kyllä Antti Laaton kirja, Kun nämä alkavat tapahtua. Onks Hannulla näitä myynnissä täällä? Tämä mainospuhe. Jokunen, niin kuin sinunkin kirja on vain joku. Joo. Mutta tämä on mun mielestä, ja sitten tästä on otettu, niin kun, Anttihan on niin kun uusinut sitten tavallaan osan tästä tekstistä, ja tähän jäi ehkä vähän lyhennellyt tähän painoksi, joka on sitten aika tuore kirja vuodelta 2010. Tähän on jo vuodelta 1991 tai vanhempi painos. Mutta tässä kirjassa esitetty ajatus ilmestyskirjasta oli mun mielestä semmoinen, joka mun mielestä on juuri se, jota tässä niin kuin nyt haetaan takaa. Ja joka ikään kuin avaa tämän lukon, jota me koitetaan tässä olla avaamassa. Sillä hän puhuu tässä siitä, miten ilmestyskirja ei suinkaan rakenteeltaan ole tämmöinen kronologinen niin kuin alusta loppuun luettava, vaan siinä on semmoisia syklejä, semmoisia kehityskulkuja, jotka alkaa tietystä pisteestä ja päättyy tiettyyn pisteeseen. Ja näitä syklejä on siinä ilmestyskirjassa ilmeisesti ainakin 7. Ja siellä on nämä sinetit ja sitten on pasunat ja vihan maljat. Ja tavallaan ne kaikki, ne ei ole niinku peräkkäisiä jaksoja, vaan ne kuvaavat niinku tavallaan samaa ajanjaksoa, mutta vähän eri näkökulmasta. Ja kukin näistä sykleistä alkaa tavallaan sieltä lopun aikojen alusta ja sitten päättyy sinne tietynlaiseen niin kuin taivaskuvaan. Kun tavallaan semmoiseen iankaikkisen elämän näkökulmaan. Eli ne on niin kuin aaltoja, jotka siinä tulee tavallaan jotakin uutta aina siihen sykliin sitten siinä uudessa syklissä. Uutta verrattuna siihen, mitä on aikaisemmin sanottu. Ja viimein se sitten huipentuu sinne taivaallisen Jerusalemin kuvauksen siellä ilmestyskirjan 2. viimeisessä luvussa. Mutta tästä näkökulmasta, näiden syklien näkökulmasta, niin Antti Laatokin asettaa sitten sen viimeisen syklin rajan tähän. Eli tässä sen ilmestyskirjan 19. ja 20. luvun väliin. Eli sitten kun aletaan kuvata ja minä näin, ilmestyskirja 21, niin siitä alkaa jälleen semmoinen uusi sykli, jossa kuvataan pelastushistoriaa laajemmalti, ikään kuin aloitetaan aikaisemmasta ja päätetään se sitten sinne taivaalliseen Jerusalemiin. Ja tämä mun mielestä avaa niin kuin sen ilmestyskirjan ymmärtämisen niin kuin oikealla tavalla, tai se mitä nyt itse olen ajatellut, että on pätevin tapa. Mutta oikeastaan meidän ei tulisi
tarkastella lopun aikoja eikä myöskään tuotuotista valtakuntaa pelkästään jonkun ilmestyskirjan 20. luvun, eikä edes ilmestyskirjan näkökulmasta pelkästään, vaan meillä on käytössä koko Raamattu. Ei vain joitakin vaikeaselkoisia jakeita. Ja siksi otan nyt esille joitakin kohtia Jeesuksen omista opetuksista, josta kuultiinkin tässä Markuksen evankeliumista, ja sitten apostolien kirjeistä, jotta me hahmotamme paremmin asioiden kokonaisuutta ja näiden tapahtumien keskinäisiä suhteita. No siinä suuressa opetuksessa lopun ajoista Jeesus puhui Öljymäellä omasta paluustaan ja sitten viimeisestä tuomiosta. Matteuksen evankeliumi 24 ja 25 luvut on siinä ehkä semmoinen hyvä lähtökohta sitä katsoa. Ja siinä Jeesus ilmaisee asian näin. Kun ihmisen poika tulee kirkkaudessaan kaikkien enkeliensä kanssa, hän istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle. Kaikki kansat kootaan hänen eteensä, ja hän erottaa ihmiset toisistaan, niin kuin paimen erottaa lampaat vuohista. Matteus 25 ja 31. Eli Jeesus siinä kertoo, mitä tapahtuu, kun hän tulee. Tässä hän käyttää, tai evankelista käyttää, no Jeesus ei puhunut kreikkaa, mutta käyttää sanaa hotan kreikaksi, joka tarkoittaa siis kun hän tulee takaisin. Hän istuu valtaistuimelleen ja alkaa tuomita kansoja. No, 1000-vuotisen opin kannattajien mukaan Kristuksen paluun ja viimeisen tuomion väli on 1000 vuotta. Jeesuksen omien sanojen mukaan hänen paluunsa ja viimeisen tuomion väli tuskin on montaa minuuttia. Tai mistä me tiedetään, mikä se aika on, mutta kun hän sanoi, että kun hän tulee, niin hän istuu valtaistuimeen. Ja niin kuin suoraan tullessaan. Ja alkaa tuomita kansoja. No, tämän ongelman väistämiseksi jotkut raamatunselittäjät väittävätkin Jeesuksen tulevan monta kertaa. Ensin hän tulee salaisella tavalla täällä tempaamaan omansa maan päältä. Tämä tempausoppi. Sitten hän tulee näkyvällä tavalla aloittamaan 1000-vuotisen valtakunnan pyhien kanssa. Ja sitten tuon 1000 vuoden lopulla hän tulee vielä jollakin tapaa sitten ikään kuin kolmannen kerran tuhoamaan saatanan viimeisen yrityksen ja asettuu sitten tuomitsemaan kansoja. Mutta tällaista Jeesuksen montaa tulemista niin ei Raamattu kyllä opeta, ei myöskään ilmestyskirjan 20. luku. Eli on siis yksinkertaisinta ajatella, niin kuin jos luette kirkkoisien opetusta esimerkiksi, kuinka he tulkitsevat ilmestyskirjaa, niin kyllä se on hyvin selvä se ajatus, että Kristus tulee yhden ainoan kerran. Kuin salaman leimahdus. Suuren ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee eikä kuu anna valoaan. Tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Silloin taivaalle ilmestyy ihmisen pojan merkki. Kristus tulee, alkaa viimeinen tuomio. No, jos näitä kaikkia kosmisia mullistuksia seuraisi 1000-vuotinen valtakunta maan päällä, niin se kyllä edellyttää sitä, että maa pitäisi kyllä luoda uudelleen. Tai sitten niin kuin jotkut tekevät sen selityksen näistä, aurinko pimenee, kuojana valoa, tähdet putoavat taivaalta, taivaiden voimat järkkyvät, että ne on vain vertauskuvallisia ilmauksia. Ne symboloivat jotain hengellistä, hengellisessä maailmassa tapahtuvaa asiaa.
Mutta jos mietitte, mitä Pietari sanoo kirjeessään, toisen Pietarin kolmannessa luvussa, hän se puhuu Herran päivästä, siis Herran tulemisen päivästä, jolloin taivaat katoavat jylisten, taivaan kappaleet palavat ja hajoavat. Se ei tunnu kovin vertauskuvalliselta ilmaukselta. Ja sen jälkeen, kun hän on puhunut tämän, hän puhuu uudesta taivaasta ja uudesta maasta, jossa vanhurskaus vallitsee. Mutta sillä hän ei tarkoita 1000-vuotista valtakuntaa. No, mihin sitten sijoittuu se tämä pyhien hallinta, jossa Jeesus puhuu, kun hän sanoo: totisesti, kun ihmisen poika uuden maailman syntyessä istuutuu kirkkautensa valtaistuimelle, silloin teki, jotka olette seuranneet minua, saatte istua 12 valtaistuimella ja hallita Israelin 12 heimoa. Matteus 19:28-29. No, avainsanathan tuossa ovat tuo uuden maailman syntyessä. Eivät apostolit hallitse maanpäällisessä 1000-vuotisessa valtakunnassa, siis tässä maailmassa, jota me nyt, ja tässä maailman ajassa ja maailmassa, jota me nyt elämme, vaan uudessa maailmassa, uuden maailman syntyessä. Kun Kristus saapuu, tämän vanha maailma tuhoutuu. Syntyy uusi maailma, uusi taivas, uusi maa, uusi Jerusalem. Ja sen aluksi, tai siinä käännekohdassa, siinä vedenjakajalla, tuomitaan elävät ja kuolleet. Ja sitten apostolit hallitsevat kaikkia pyhien heimoja aina ja ikuisesti. Voi olla, että se liittyy tuo hallinta myöskin siihen viimeiseen tuomioon ja niihin tapahtumiin, mutta ei nyt mennä siihen yksityiskohtaan sen tarkemmin. Eli Kristuksen paluu on siis koko tämän nykyisen maailman loppu. Ja sitähän apostolit tulivat kysymään, mikä on merkkinä sinun paluustasi ja tämän maailman lopusta. Eikä Jeesus suinkaan torju sitä apostolien kysymystä ja sano, että ei, että ne on kaksi erillistä asiaa, että minä tulen tässä ja sitten maailman loppuun tuolla. Vaan hän ikään kuin myöntää sen, että näin se on, hänen tulonsa on maailman loppu. No, on mahdotonta ajatella, että tämän jälkeen voisi olla vielä jokin niin kuin maanpäällinen onnela, joka kestää 1000 vuotta. Eli ihmisten tuomitseminen liittyy Kristuksen paluuseen. Eikä sen jälkeen hän ei voi olla ketään, joka asuttaisikaan tätä maailmaa. Koska viimeisen tuomion jälkeen toiset menevät taivaaseen ja toiset kadotukseen. Ketä on maanpäällä sen jälkeen? Ei ainakaan niitä jumalattomia, jotka on lähetetty kadotukseen, jota saatanan pitäisi sitten lähteä taas nostattamaan Kristusta vastaan mukaan siellä sitten 1000 vuoden lopulla. Johanneksen evankeliumissa Jeesus sanoo: jos joku torjuu minut, eikä ota sanojani vastaan, hänellä on kyllä tuomarinsa, se sana, jonka olen puhunut, tuomitsee hänet viimeisenä päivänä. Johannes 12:48. Eli tässä vapahtaja sanoo viimeisen päivän olevan tuomiopäivä. Sen jälkeen ei ole enää päiviä. Se on viimeinen päivä. Alkaa ikuisuus. Viimeisen päivän jälkeen ei voi olla 1000 vuotta. Koska ei ole aikaakaan. Ja sama viimeinen päivä on myös ylösnousemuksen päivä. Samassa evankeliumissa, Johanneksen evankeliumissa, Jeesus sanoo: viimeisenä päivänä minä herätän hänet, siis kuolleista.
Johannes 6:54. Eli ylösnousemuksen päivä on viimeinen päivä. Tuomion päivä on viimeinen päivä. Herran tulemisen päivä on viimeinen päivä. Nuo kaikki, siis Kristuksen paluu, ylösnousemus ja tuomio, tapahtuvat tänä maailman viimeisenä päivänä, joka samalla on uuden maailman alku, uuden maailman ikään kuin ensimmäinen päivä. Ja myöskin vanhan testamentin ennustukset Herran päivästä tai Jahven päivästä tarkoittavat juuri tuota käänteen tekevää päivää, vihan ja lopullisen pelastuksen päivää. Eli näyttää siis hyvin selvältä, että ainakaan Jeesuksen opetukseen ei mahdu ajatusta tuhatvuotisesta valtakunnasta. Ja jos hän olisi halunnut sellaista opettaa, niin varmasti hän olisi meille opettanut, mutta turhaan sitä etsitte evankeliumista. Jeesuksen puhe Jumalan valtakunnasta tarkoittaa selkeästi hänen hallintavaltaansa uskovissa ja seurakunnassa tänä aikana. Ja tuon valtakunnan lopullinen tuleminen taas sitten kääntää katseet jo sinne taivaaseen, ei suinkaan tuhatvuotiseen valtakuntaan. No sitten vielä Paavalin opetuksesta. Paavalin opetus viimeisistä tapahtumista, se on hyvin yhteneväinen Jeesuksen opetusten kanssa. Tessalonikaiskirjeessä Paavali kirjoittaa: kun Herra Jeesus väkevien enkeleittensä kanssa ilmestyy taivaasta tulen liekkien keskellä ja rankaisee niitä, jotka eivät tunne Jumalaa, eivätkä suostu olemaan kuuliaisia Herramme Jeesuksen evankeliumille. Heidän rangaistuksenaan on ikuinen kadotus, ero Herrasta ja hänen voimansa kirkkaudesta, kun hän tuona päivänä saapuu ottamaan vastaan pyhiensä kunnioituksen ja kaikkien uskovien ylistyksen. Toinen Tessalonikaiskirje 2:7-10. Eli Paavali puhuu siis jumalattomien rankaisemisesta sellaisessa yhteydessä, jossa hän ennen sitä puhuu Kristuksen takaisin tulemisesta ja sen jälkeen hän puhuu Kristuksen takaisin tulemisesta. Eli Kristuksen paluun päivä on ilmiselvästi Paavalinkin mielestä viimeisen tuomion päivä. Roomalaiskirjeessä Paavali sanoo: mutta sinä olet kova, etkä sisimmässäsi tahdo kääntyä. Näin kartutat vihaa, ja se kohtaa sinut vihan päivänä, jolloin Jumalan oikeudenmukainen tuomio tulee julki. Niille, jotka etsivät kirkkautta, kunniaa ja katoamattomuutta, hän antaa ikuisen elämän. Mutta niitä, jotka ovat itsekkäitä ja tottelevat totuuden sijaan vääryyttä, kohtaa ankara viha. Roomalaiskirjan 2. luvusta. Eli tämä ihmiskunnan tuomitseminen ja jakaminen kahteen ryhmään tapahtuu Herran päivänä, eli Kristuksen paluun päivänä, joka samalla on myöskin vihan päivä. Tuomio tapahtuu siis Paavalin mukaan välittömästi Kristuksen tulemisessa, eikä vasta tuon oletetun tuhatvuotisen valtakunnan jälkeen. No yhtä selvää kuin Kristuksen paluun ja viimeisen tuomion välinen yhteys on Paavalille myöskin tuomiota heti seuraava ikuisuus, joko kadotuksessa tai taivaassa. Roomalaiskirjassa hän puhuu Herran vihan päivästä, jolloin katoamattomuutta etsivät saavat ikuisen elämän, kun taas laittomuuden tekijöitä kohtaa ankara viha. Ja tessalonikalaisille Paavali sanoo: Jumala ei ole tarkoittanut, että saisimme osaksemme vihan, vaan pelastuisimme Herramme Jeesuksen Kristuksen tullessa. Ja tällä pelastuksella Paavali ei tarkoita Kristuksen sovitustyöhön uskomista tässä ajassa tai tässä elämässä, vaan sitä lopullista ruumiin lunastamista, ylösnousemusta ja ikuista elämää Jumalan yhteydessä. Vihan osakseen saaminen taas tarkoittaa tuomiota kadotuksen.
Paavali sanoo Herran Jeesuksen ilmestyessä tapahtuvan jumalattomien tuomitsemisen. Rangaistuksen sisältönä on ikuinen kadotus ero Herrasta ja hänen voimansa kirkkaudesta. Kristuksen uskovia sen sijaan odottaa nouseminen pilvissä saapuvaa Herraa vastaan. Sen jälkeen hänen omansa saavat aina olla Herran kanssa. 1.4.17. Eli Paavali liittää siis Kristuksen paluun, ylösnousemuksen, viimeisen tuomion, ikuisen kadotuksen ja pelastumisen saumattomasti toisiinsa, ilman mitään väliaikoja, ilman tuhatvuotista valtakuntaa tai mitään muuta. Ne on yksi kokonaisuus. Eli kokonaisuus näyttää niin kuin hyvin selvältä Jeesuksen ja apostolien opetuksen perusteella. On vain yksi Kristuksen paluu aikojen lopulla. Se on se viimeinen päivä, jolloin kuolleet nousevat haudoistaan ja tapahtuu viimeinen tuomio. Vanhurskaat lähtevät taivaaseen, jumalattomat kadotukseen. Tuo ajatus tuhatvuotisesta valtakunnasta on mahdoton sovittaa tähän yksinkertaiseen malliin. No nyt meille jää se suuri kysymys sitten, että kuinka ihmeessä me sitten ymmärrämme tuon ilmestyskirjan 20. luvun? Mitä se tarkoittaa sitten, mitä sen sanotaan? Jos ei ole kysymys siis Jeesuksen paluuta seuraavasta maanpäällisestä valtakunnasta ja sen lopulla tapahtuvasta saatanan viimeisestä rynnäköstä. Se, mitä sanoin Antti Laaton tästä kirjasta, niin tuo tähän sen ratkaisun, joka mun mielestä toimii. Eli ilmestyskirjan edellinen sykli, 19. luku, päättyy siihen, että pahan vallat heitetään tuliseen järveen. 19. lukun loppu. Loput saivat surmansa miekasta, joka lähti ratsastajan suusta, ja kaikki linnut syivät heidän lihastaan itsensä kylläiseksi. Näin päättyy tuo 19. luku. Eli Jumalan sana, se miekka, joka tulee Kristuksen suusta, tuhoaa lopullisesti kaikki Jumalan vastustajat. Ei jää ketään asuttamaan maailmaa eikä nousemaan Kristusta vastaan. Jotenkin se soti täysin niin kuin ajatusta niin kuin Kristuksen sitä vastaan, että Kristus on kaikki valtias, se, että hän tulisi taivaasta tänne, eikä kuitenkaan sitten ottaisi valtaa tänne maan päälle, vaan sallisi sitten joskus sen kapinan nousta jälleen häntä vastaan. Mutta sitten 20-luvun alussa alkaa tämä uusi näky. Minä näin, kuinka taivaasta tuli alas enkeli, jolla oli kädessään syvyyden avain ja isot kahlet. Ja tämä näky vie meidät nyt taas ikään kuin pelastushistorian alkuun. Golgatan. Eli siellä Kristus voitti kuolemallaan synnin kuoleman ja perkeleen vallan. Ja Jeesus itsekin sanoi Johanneksen evankeliumissa, nyt on tämä maailma tuomiolla. Nyt tämä maailman ruhtinas syöstää vallasta. Ennen kuin hänet ristiin naulitaan, hän sanoi näin. Ja tuomio on siinä, että tämän maailman ruhtinas on tuomittu. Johannes 16.11. Ja Paavali kirjoittaa kolossalaiskirjassa, Jumala riisui aseista vallat ja voimat, ja saattoi ne kaikki häpeän, kun hän teki Kristuksesta niiden voittajan. Kolossalaiskirje 2.15. Eli kun hän teki Kristuksesta niiden voittajan ristillä, silloin riisuttiin, tässä alkutekstissä ei puhuta kyllä aseista riisumisesta, mutta riisuttiin vallat ja voimat. Samoin hebraiskirjassa sanotaan, että Kristus tuli ihmiseksi heidän kaltaisekseen,
Siten hän kykeni kuolemallaan riistämään vallan kuoleman valtialta saatanalta ja päästämään vapaaksi kaikki, jotka kuoleman pelosta olivat koko ikänsä olleet orjina. Eli tämähän on sama pääsiäisen sanoma tässä pähkinän kuoressa. Eli Kristus kuolemallaan riisti vallan kuolemaan valtialta saatanalta ja päästi vapaaksi ihmiset, jotka olivat olleet hänen orjiaan. Eli Kristuksen voitto Golgatalla oli saatanan tuomio ja hänen valtansa kukistuminen. Ja kaikkialla siellä, missä evankeliumia julistetaan, niin siellä samalla kuulutetaan tätä saatanan tappiota. Me voimme rohkeasti julistaa sillä lailla, että siellä Golgatan ristillä on saatanan valta kertakaikkisesti murrettu. Hänellä ei ole mitään valtaa teihin ihmisiin, ei mitään. Ja kun ihmiset kuulevat tämän evankeliumin sanoman Kristuksen voitosta, niin he sen sanan kautta vapautuvat näiden pahojen voimien vallasta. Ja nyt se suuri kysymys tietysti herää sitten, että kun me katsomme tätä maailmaa, niin se ei ollenkaan näytä siltä, että saatana todella olisi kahleissa. Vaan sehän riehuu täällä hyvinkin aktiivisesti. Vai mitä? Ei ole monta päivää siitä, kun yksi ihminen mulle kertoi, miten hän oli kohdannut persoonallisen pahan. Eli sielun vihollisen valta on rajattu, mutta hänellä on edelleenkin ne muutamat asiat, joihin hän pystyy, jotka sinä tunnet omasta hengellisestä elämästäsi kyllä vallan hyvin myöskin. Eli hän houkuttelee meitä kiusauksiin ja syntiin. Ja kun me olemme langenneet syntiin, hän koittaa johtaa meidät epätoivoon. Siihen saatana kyllä pystyy. Sitä hän jatkuvasti yrittää. Mutta se on vangin valtaa. Se on rajoitetun pedon valtaa. Ja tässähän kerrotaan, että aikojen lopulla saatana kuitenkin päästetään hetkeksi irti. Ystävät kalliit, onko se aika nyt? Onko saatana jo päästetty irti? Tuo 1900-luvun historia ei kyllä ole kovin määrittelevää lukemista, että en yhtään ihmettelisi, vaikka se kaikki pahan vallan lisääntyminen kertoisi siitä, että saatana todella on villitsemässä täällä jo kansoja. Ja toisaalta viime aikoina olen lukenut aika paljon myöskin kirjallisuutta, joka liittyy riivaajien karkottamiseen. Ja semmoinen yleinen havainto, siis kaikkialla kristillisissä kirkkokunnissa on ollut se, että 670-luvun jälkeen pahojen henkeen, siis demonien toiminta tässä maailmassa on räjähdysmäisesti lisääntynyt. Ja mistä se kertoo saatanan vallan lisääntymisestä? Se kertoo tietysti myöskin siitä, että ihmiset ovat luopuneet kristillisestä uskosta ja on tullut tilaa sieluviholliselle toimia ja hänen joukolle. Mutta jätän tämän kysymyksen mietittäväksi meille itse kullekin, että onko nyt se aika, jolloin saatana on jo päästetty vapaaksi tai päästetään vapaaksi. No, joka tapauksessa se näyttää olevan raivon vallassa, sillä se tietää, että sen aika on lyhyt. Hannu ja tämä Luther Divari ovat saaneet osansa tuosta saatanallisesta raivosta. Ja Sauli Niinistökin sanoi veteraanipäivän puheessaan, että viime viikolla, että maailma olisi oikeastaan aika hyvässä mallissa, jos kaikkialla olisi niin kuin Suomessa on, vaan ei ole. Tuntuu, kun maailma ei hallitsisi nykyisyyttään. Mitä Niinistö sillä tarkoittaa?
Tämä vuosikymmen on ollut epävakauden aika ja yhä vaikeammaksi on tullut ennakoida tapahtumia. Näin meidän presidenttimme totesi. Tuhatvuotisopin kannattajat siis sijoittavat saatanan viimeisen koitoksen tämän tuhannen vuoden lopulle. Paljon luontevampaa on liittää se niihin muihin kuvauksiin lopputaisteluista, jotka myöskin sisältyvät ilmestyskirjaan. Ilmestyskirja 16 ja 14 puhutaan taistelusta, joka käydään Jumalan kaikkivaltiaan suurena päivänä. Siis täällä. Siis Herran tulemisen päivänä, jolloin Kristus tuhoaa vastustajansa suunsa henkäyksellä, niin kuin Tessalonikaiskirjassa sanotaan. Ilmestyskirja 17. luku puhuu siitä, miten maailman kuninkaat antavat valtansa ja voimansa pedon palvelukseen. Nuo kaikki käyvät taisteluun karitsaa vastaan, mutta karitsa voittaa heidät, sillä hän on herrojen herra ja kuninkaiden kuningas. Hänen kanssaan saavat voiton hänen uskollisensa, kaikki kutsutut ja valitut. Tämä loppukahakka näyttää kyllä samalta kuin se, mistä ilmestyskirjan 20. luku kertoo. Siinä näiden kansojen joukossa mainitaan myöskin Gog ja Magog, joiden taistelusta ennustetaan siellä jo Hesekielin kirjan 38 ja 39 luvussa. Siellä sanotaan näiden käyvän sotaa aikojen lopulla. Eli olisi mieletön se ajatus, että Jeesus tullessaan tuhoaa saatanan hyökkäyksen häntä vastaan ja näiden kaikkien tämän maailman vallanpitäjien asettumisen häntä vastaan. Ja sitten kuitenkin hän päästäisi saatanan täällä tuhannen vuoden päästä villitsemään kaikkia kansoja. Ja keitä ne ovat ne ihmiset, joita hän sitten villitsee, koska kaikki on ikään kuin jo tuhottu tässä. No entä ne hallitsevat sielut ja heidän ylösnousemuksensa? Johannes todellakin näkee marttyyrien sielut istumassa valtaistuimilla Jumalan ja Kristuksen pappeina. He eivät ole ottaneet pedon merkkiä, eivätkä kumartaneet sen kuvaa. Ja on todella luontevaa ajatella, että nämä valtaistuimet, mitä ne sitten piirretäänkin valtaistuun, niin ovat taivaassa ja tänä aikana, jota me nyt elämme. Taivaasta käsin he osallistuvat Kristuksen hallintavaltaan. He ovat pappeja, niin kuin tässä sanottiin, jotka osallistuvat tämän maailman hengelliseen hallitsemiseen Kristuksen kirkon kautta. Eli perille päässeet pyhät ovat yhtä meidän täällä vielä taistelevien pyhien kanssa. No mitä se tarkoittaa, että he ovat päässeet osallisiksi ensimmäisestä ylösnousemuksesta? Nämä, jotka ovat täällä. Tämän tuhatvuotisopin kannattajien mukaan he ovat heränneet henkiin, kun Kristus tuli takaisin tässä. Ja asettuvat sitten maan päälle hallitsemaan. Mutta tämän ajatuksen kumoaa se, että todellakin Johannes sanoi, että he ovat sieluja. Vain sieluja. Kristus tullessaan takaisin näkyvällä tavalla, hän herättää ruumi. Tunnustukselliset luterilaiset, ovat kallistuneet ajatukseen, että tämä ensimmäinen ylösnousemus tapahtuu kasteessa. Mutta en ole tässä suhteessa tunnustuksellinen luterilainen. Ihan vaikka tietysti myönnän sen, että tämä kuva ylösnousemuksesta hyvin sopii kasteeseen, mutta ja roomalaiskirja 6 kuvaa nimenomaan tätä ylösnousemusta kasteessa. Mutta pidän parhaana selityksenä tässä kohdassa sitä, että näiden
pyhien marttyyrien sielut ovat kuolemansa hetkellä nousseet taivaaseen. Ensimmäinen ylösnousumus olisi näin pyhien sielujen ylösnousumus. Ja olen varovasti taipuvainen ajattelemaan niin, että se koskisi marttyyrien lisäksi myöskin muita uskossa kuolevia pyhiä. En tiedä, tämä on sattunut aivan liian radikaali ajatus teille, mutta ja voi olla, että minut poltetaan kohta tuossa kasarmitorilla kerättiläisenä, mutta varovasti näin kuitenkin sanon. Näistähän sanotaan näistä, että autuat ja pyhiä ovat ne, jotka pääsevät osallisiksi ensimmäisestä ylösnousemuksesta. Heihin ei toisella kuolemalla ole valtaa. Eli ensimmäinen kuolema oli heidän ruumiinsa kuolema. Toinen kuolema on sitten kuolema viimeisellä tuomiolla ja joutuminen kadotukseen. Mutta tähän he eivät joudu, koska he ovat päässeet osalliseksi ensimmäisestä ylösnousemuksesta, eli sieluina ovat Kristuksen luona. Eli kun kaikki herätetään kuolleista tässä vaiheessa, niin pyhät saavat silloin uudet kirkastuneet ruumiit. Heidän sielunsa saa kirkastuneen ruumiin ja sitten alkaa ikuisuus. 1000 vuotta on, niin kuin tiedetään, vertauskuvallinen luku. Se kuvaa vuosien täyttä määrää. Kaikki on Jumalan käsissä, sen me tiedämme. Hän vie pelastussuunnitelmansa varmasti täyttymykseen saakka. Ja nyt jo uskossa kuolleet pääsevät varmasti Kristuksen luokse. Ja siellä he ovat turvassa. Ja Kristuksen kautta myöskin yhtä koko kirkon kanssa. Ja kerran koittaa se päivä, jolloin meidän rakas vapahtajamme saapuu takaisin. Ja tämä on se pääasia. Tämä on se, olkoon se pääsanoma aina, kun puhutaan lopun ajosta. Pääasia on se, että Kristus tulee takaisin. Meidän rakas vapahtajamme tulee takaisin. Hän, joka on kasteessa ottanut meidät omikseen. Hän, joka on meidän syntimme sovittanut ja anteeksi antanut. Hän, joka on meidät lapsikseen ottanut. Hän, joka on meitä jatkuvasti kantanut ja sietänyt kaikkia meidän kotkotuksiakin sietänyt tämän elämän aikana. Tämä rakas vapahtaja tulee kerran näkyvällä tavalla takaisin, hakemaan omansa. Ja jotenkin tämä sanoma Kristuksen paluusta, sen tulisi kuulua paljon kovemmin meidänkin kansan elämässä tällä hetkellä. Sitä pitäisi kuuluttaa kaikkialla, missä vaan suinkin mahdollista. Nyt se on jossain lipaston laatikossa, kirkkoherran virastossa se opetus. Sitä ei kuule oikeastaan missään. Mutta pitäkää te, rakkaat ystävät, sitä esillä, että meidän rakas vapahtajamme on tulossa. Ja hän varmasti ottaa meidät silloin luokseen. Ja sen jälkeen saamme aina ja ikuisesti olla hänen kanssaan. Saamme olla ikuisessa turvassa ja levossa ja rauhassa. Siellä, missä vanhurskaus vallitsee. Aamen. Saanko kysyä? Joo. Ketkä tuomitaan siellä viimeisellä tuomiolla, jos uskovat on otettu Kristuksen luokse? Kaikki asiat tuodaan sitten sinne. Niin, myöskin uskovat. Näin minä ajattelin. No niin, just. Kaikki, jotka ovat eläneet tässä maailmassa kaikkina aikakausina, seisovat siellä sen valkean valtaistuimen edessä. Että ei siinä kukaan niin kuin livahda silleen niin koiran veräjästä niin, mä tässä hommassa. Totta kai uskovatkin tuomitaan. Joo. Ja kyllä se jotenkin se ajatus ruumiin ylösnousemuksesta, mihin me sitoudumme uskon tunnustuksessa myöskin, niin,
edellyttää sitä, että kaikki ovat myöskin niin kuin ruumiillisessa muodossa siellä viimeisellä tuomiolla. Sekä kadotukseen joutuvat että pelastuvat. Joo, kiitos hyvästä alustuksesta. Ja mä haluaisin pari yksityiskohtaa, että onko ihan väärin ajatella, jos ajatellaan, että niin kuin Raamatussa sanotaan, että on viimeinen päivä, että se on niin kuin meillä tämä yksi päivä, että maksimissaan tämä 24, jos se ei ole lyhempi päivä se viimeinen, mutta että se ei voi olla 100 päivää tai vuotta tai... Ja sitten toinen, että kun ilmestyskirja, että se jatkuu, että kuvaus taivaallisesta Jerusalemista, että se on kuutio. Onko se ihan hassua ajatella, että se on kuutio ja siellä on kristallivirta ja siellä on aina valoisaa ja kaikkea. Smaragdiportit ja... Kyllä. Mä oon ainakin niin lapsellinen, että mä uskon siihen, että eikä mulla mitään muuta tietoa asiasta. Se jotenkin riittää mulle se yksinkertainen kuva, että miksi meidän täytyy sitä jotenkin yrittää tulkita jotenkin vertauskuvallisesti tai muuten. Että. Ja samoin sen Herran päivän kohdalla, että tietysti voidaan ajatella, että Jumalalle on mahdollista venyttää päiviä tai laskea jotenkin ajalaskua toisella tavalla, mutta miksi hän sen teki sinne? Ja onko meillä jotain perusteita ajatella toisella tavalla siitä päivästä? Et jos Jumala, niin kun, jos luomispäivätkin on päiviä, niin miksi Jumala tarvitsee sitten uuden maailman luomisen kanssa sitten, niin kun, muuta kuin sen, että hän sanallaan sanoi, että tulkoon uusi maailma. Tietysti voisi ajatella se, että kun nyt pahoja tekoja käsitellään, niin ne tuomitaan, niin siinä kestää niin kuin aika kauan kyllä. No, mutta toisaalta siinä taas, siinä Pietarin kirjassa sinähän sanotaan, että silloin paljastuu maa ja kaikki, mitä ihminen on maan päällä saanut aikaan. Niin kuin yhdessä hetkessä kaikki on vaan niin kuin paljasta ja avointa. Tavallaan siinä on niin kuin tavallaan jo se... Toteutuu jo se tuomio, että ei mitään ei voi salata. Ja sen perusteella sitten lähdet kuka minnekin. Tässä sanotaan, että kaikki kansat kootaan hänen eteensä ja hän erottaa ihmiset toisistaan. Ikään kuin siinä hetkessä. Jeesus on puhunut niistä vähäisistä veljistä sitten muualla täällä, ja silloin hän tarkoittaa kyllä niin kuin kristittyjä siinä. Kristittyjä veljinä. Niin. Onko jollakin suurta viisautta tähän vähäisiin veljiin? No onkin sellainen huomio, että siinähän siis jumalattomista, kun Kristus puhuttiin jumalattomia, niin hän ei enää puhu veljistä. Hän sanoo ainoastaan, että minkä olet jättäneet tekemättä näistä vähimmistä. Niin, no mä ajattelin lähinnä sitä, että jos ajatellaan, että vähimmät veljet on kristittyjä, niin ne, jotka joutuu kadotukseen, ei siis heistä ei puhuta, että muuten ne ei ole, että ne kristityt, joille te teitte hyvää, niin te olette niiden veljiä, vaan se sitten. Ne on kaikki muut ihmiset. Niin. Täällä Matteus 10 tästä puhutaan tästä, joka antaa yhdellekin näistä vähäisistä maljallisen raikasta vettä, vain siksi, että tämä on opetuslapsi. Totisesti hän ei jää palkkaansa vaille. Joo, kyllä mä ihmettelen vähän sitä, miten se aika yleisesti on tämä käsitys siitä, että lopun aikoina tulee suuret herätykset. Mutta kyllä, niin kuin tässä Tessalonikaskirjan kohdassa, niin kyllä tässä enemmänkin puhutaan suuresta luopumuksesta ja harhautumisesta. Että kyllä se, että vääryyden... Tämä laittomuuden salainen vaikutus on toki jo nyt näkymässä. Ole hyvä sen. Milloin sitten se 7 vuotta kestävä vaivan aika on? Mistä sä tiedät, että se kestää 7 vuotta? No se sanotaan joka päivä tuolla määrätyillä radiokanavilla. Ahaa, se on tietysti. No, kannattaa radiokanavia uskoa. Niin, ja määrätyillä televisiokanavalla. Että 7 vuotta on aivan vaivan aika. Mä voin kuvitella. Niin, milloin se sitten on? Ja onko sitä sitten ollenkaan? Mutta sanotaanko se Raamatussa?
No ei kai nyt, kun niin viisaat ihmiset. Niin joo, tämä on se logiikka. Se on vaan huono pohja. Tämä on se logiikka. Radiossa on viisaita ihmisiä, jotka sanoo. No, kyllä mä uskon siihen toki, että lopun aikoina tulee suuri ahdistus. Kestääkö se 7 vuotta, niin voi olla, en minä tiedä, mutta... Se on siellä joku kanavilla, onhan siinä selviä näitä eri suuntia, suuntauksia olemassa. Joo, mutta varmasti se kaikki sijoittuu tähän ennen Kristuksen paluuta. Että tämä on myöskin sitä antikristuksen aikaa sitten. Toki evankeliumin sana on pitänyt saatanaan hiljaisena, niin kuin tiedetään meidänkin maasta, että kyllähän täällä on se, että meillä on ollut kristillinen pohja, lapset on kastettu, ne on käynyt pyhäkoulu ja kaikki muut näin, niin onhan se pitänyt saatanan valtaa täällä kurissa aika tavalla. Kyllä, mutta villin on kovasti. Joo, mutta että kyllä selvästi nyt muutos on tapahtunut tässä viimeisten vuosikymmenten aikana. Ja sen niin kuin vanhemmat ihmiset kyllä huomaa, että mikä muutos se on. No, sitten olisi seuraava kysymys sellainen, että oletko keskustellut tämän Matti Mäisäsen kanssa näistä asioista? Olen. Joo, siis Matti on muuttanut tässä suhteessa näkemyksensä. Ja hän on kirjoittanut nyt sen uuden näkemyksensä myöskin paperille. Aha. Ja onko sitä saatavilla? No, sitä nyt, se on nyt menossa, en tiedä tuleeko se Pyhäkoulu lehteen sitten ilmeisesti. Tai johonkin muualle, mutta näkyviin. Mutta mulla on olemassa se teksti ja Matti sanoi, että kaiken muun hän siinä kirjassaan, milloin Messias tulee, hän allekirjoittaa, mutta ei tätä asiaa enää. Että hän on muuttanut kantansa vuoden 1995 jälkeen. Että nyt hän on sitä mieltä, että se ei ole tässä se tuotuotinen vaatikunta, vaan se kuvaa tätä. Hän on nyt se kallistunut tälle. Kyllä. Joo. Olen keskustellut tästä useamman kerran hänen kanssa. No, sitten minä ja hän toivoo, että tämä asia tulee julkisuuteen. Joo. Kyllä, mutta siis ihmiset voi korjata omia näkemyksiään asioista tai he saavat sitten mielestään sellaista viisautta, jolla he sitten tulevat eri tulokseen kuin ovat aikaisemmin. Joo. Minäkin olen monissa asioissa joutunut muuttamaan kantaan. Kyllä. Mut näen sen niin, että se on enemmänkin sitä, että olen uskollisempi tälle sanalle kuin sitä, että lähtee liitämään johonkin omiin sfääreihinsä niin kuin pois tästä sanasta. No sen takia mä meinaan tässä pitäytyä kyllä näin. Kyllä, pidetään siitä kiinni. Joo, enkä tulkintoihin. Joo, kuka se oli siellä? Oleva mies, kaksi asiaa. Ensinnäkin kun ilmestyskirja 20 sanoi, että saatana sidotaan, pannaan kahden, edetään syvyyden kulman, pannaan sinne kuin päälle. Siltä ei tiedä yhtään mitään. Mm. Toinen pointti on sitä Jesaja 65, mistä mainittiin tässä näin. Kun siellä puhutaan semmoisesta ajasta, jolla luomakunnan järjestys on muuttunut, niin kuin ja siellä täällä niin kuin susi ja lammas on yhtä aikaa kedolla ja niin edelleen, mutta samaan aikaan, voitaisiin tietysti kuvitella, että se on joku taivaskuva, mutta samaan aikaan siellä ihmiset on vielä kuolemassa. Mm. Niin, mitäs tämä nyt sitten niin kuin tässä sun tulkinnassa on? Niin tähän alkaa näin, että katso, minä luon uuden taivaan ja uuden maan. Tässä on niin kuin selvästi tavallaan se kuva on jo täällä niin kuin ikuisuudessa. Täällä kuolevaisia ihmisiä. No se on tietysti ongelma sitten se, että onko näin, että siinä tässä pelastushistorian vaiheessa niin kuin Jesaja ei tavallaan, hänellä ei ollut sitä ilmoitusta siitä ihan kaikisesta elämästä. En minä tiedä, se on hirveän vaikea kysymys. Kaksi kysymystä, joista me ei tiedä. Niin. Nöyräksi vetää tuokin kohtaa, että miten siihen pitää suhtautua. Mutta, en minäkään tiedä. Niin. Minulla on kaksi kysymystä. Ensimmäinen semmoinen historiallinen, että kun tunnustuskirjat tuomitsevat millinarismit ja kirjaisiin ja sitten sanotaan muistaakseni siellä, että se on juutalaisia oppeja. Mm. Ensimmäinen osa kysymys on tämä, mikä näitä juutalaisia oppia on, ja sitten mistä ovat sitten nämä vapaakirkolliset saaneet tämän opin
ajattelin, että se on jotakin adventtilaisuudesta tai jostain sieltä 1800-luvulta, tai missä se on. Sitten mulla oli yksi Raamatun kysymys. Se on tämä toinen kirja tessalonikalaisille. Nyt mulla ei ole Noobu mukana täällä, mutta mä vaan haluan kysyä, kuka tämä on, kun tämä toinen tessalonika 2.7, sanotaan näin. Vääryyden salainen vaikutus on jo olemassa. Ja sitten sen katheko, kreikan katheko, joka sitä on vielä pidättämässä, on vain ensin poistuttava tieltä. Kuka tämä on katheko? No, se jos tietäisi. Se jos tietäisi, että en tiedä. Toki tähän on monia selityksiä ollut. Joku sanoi, että se tarkoittaa, että pyhä henki otetaan pois. No siihen minä en usko. Ehkä parempi sitten puhua siitä, miten Jumalan sana ja evankeliumin julistus pidättävät sitä laittomuuden leviämistä. Mut se on vaikea asia. Voidaanko se tulkita jotenkin persoonaksi tai näin. Sen, joka, niin, sehän siinä oli teille, persoonaksi. Mutta siinä on sellainen hassu, että se, edellisessä jakeessa siinä puhutaan niin kuin neutrissa ja sitten seuraavassa maskuliinissa. Siinä vaihtuu se suku. Joo. Se asia, joka pidättää, sitten, ikään kuin hän, joka pidättää, mutta ei sitä kreikasta näe, se voi yhtä hyvin olla asia, josta puhutaan, joka on maskuliinisukuinen. Joo. Jos ajattelee vaikka evankeliumia ja sanat vaikka, niin siitä saa jo sen sopan kirjoittaa. Mutta tuo, mitä sanoit, kysytty noista juurista sitten, niin, tai historiasta, mä oon kirjoittanut nyt kirkkoisista sellaisen tutkielman, mitä kirkkoisät opettaa tuotvuotisesta valtakunnasta. Ja aika yleinen käsitys on niin kuin se, että kirkkoisät kannattavat tämän tyyppistä mallia. No, sieltä jostakin voi joltakin kirkkoisältä löytää, mutta ilman muuta suurin osa kirkkoisista kannattaa tätä niin sanottua millenialismia. Augustiinis esimerkiksi. No joo, varsinkin hän. Mä käyn kaikki kirkkoiset läpi sinne, mistä ikinä löytyy mitään tähän liittyvää. Ja kyllä se lopputulos on se, noin suhde on noin 10:40. 40 kannattaa tätä ja 10 tätä ajatusta. Mutta ne juutalaiset juuret, niin kyllä se totta on. Siis, mä en tiedä, mistä ne sen ajatuksen sai tunnustuskirjoihin, mutta siis esimerkiksi 4. Esran kirja ja Baarukin kirja, niin sieltä ne ajatukset ilmeisesti on tulleet niin kuin kristinuskoon. Tällaisesta maanpäällisestä paratiisista. Mutta juutalaisillahan se ajatus on tietysti se, että he uskovat messiaaseen, joka toteuttaa Daavidin kuningaskunnan maanpäällä. Että se on maallinen hallitsija. Ja sitten on luonnollinen ajatus tietysti, että hänellä on 1000-vuotinen maanpäällinen valtakunta. Että kyllä se niin kuin siihen samaan juureen, se kyllä sieltä se nousee, tämä, mikä on sitten kristinuskoon tullut ajatus maanpäällisestä tuotuotisesta valtakunnasta. Sitten myöskin islamuskoon shia, enemmän shia suunnan mukaisesti, niin on tällainen eskatologia, että mahti tulee takaisin ja hän lyö kaikki Jeesuksen ristit maapäällisesti ja kaikki tulevat sitten muslimia siellä. Turkin rajalla Syyriassa oli semmoinen kylä, missä hän olisi pitänyt tulla. Ja ISISillä oli se vielä vuosi sitten hallussa tämä. Ja se oli heille suuri tämmöinen niin kuin apokalyptinen, eskatologinen tapahtuma tämä. Joo. Mutta sitten jenkit varmasti muotti, että kyllä se varmasti siihen on tullut näitä asioita. Nyt se Mahdi ei tulekaan sitten sinne, kun se ei ole enää ISISin hallussa. Ja siihen kylään, joo, niin tämä ajatus on siellä. Me oltiin Halvarin kanssa vuonna 2008 Norjassa ja siellä oli lopun ajat oli Nelan kokouksen teemana siellä. Mä olin siellä alustamassa näistä aiheista ja puhuin silloin tästä dispensationalismista. Mm. Eli siis se on tämmöinen niin kuin anglosaksinen lopun aikojen teoria,
jossa niin kuin ajatellaan, että Jumalalla on 7 tämmöistä armotalouskautta. Ja niistä viimeinen on sitten tämä tuhatvuotinen valtakunta. Ja he jopa ajattelee jotkut niin, että ne on kaikki on tuhannen vuoden mittaisia ne armotalouskaudet. Mutta, ja tämä ajatus nousee kyllä kirkkoisilta myöskin. Mutta esimerkiksi Augustinus ajatteli niin, että se viimeinen 7 onkin tämä ikuisuus. Eikä suinkaan tuotvuotinen valtakunta. Mutta mä luulen, että se, miten meidän vapaisiin suuntiin, mistä se on tullut tämä ajatus, niin on lähinnä täältä anglosaksisesta tästä dispensationalismista. Eli mä tietysti tämä puhe tästä Sionin vuoresta, mikä on siellä Jesaja 25kin, niin jos puhutaan sitä, että kuolemaa ei enää ole, niin kyllähän se on selvästi niin kuin, että on niin kuin taivaskuva taas. Ja toisaalta tässä, kun puhuttiin tässä Miikassa tästä, miten nämä kansat virtaavat sinne. Toisaalta myöskin ilmestyskirjassa puhutaan uudesta Jerusalemista, miten kansat tulevat sinne. Mutta eikö se osittain ole siis tätä, että evankeliumi on kaikille kansoille? Eikö se ole niin kuin helluntaista eteenpäin niin kuin myöskin toteudu? Niin, tietysti mielessä joo, mutta kyllä jotenkin liitän sen rauhan ajan kuitenkin sitten tämän iankaikkisuhteen, että siihen niin kuin mun mielestä tarvitaan sitä ajatusta tuhatvuotisesta valtakunnasta. Että rauhan maatahan me odotetaan. Niin. Toisaaltahan on jännä, että tiedän ihmisiä, jotka pahastuu, että en tarkoita, että tässä on liitetty, mutta dispensationalismi, jos liitetään taas, että on ihmisiä, jotka on premillennialisteja, mutta ne eivät ole dispensationalisteja. Että, mutta välillä niissä on linkkiä, välillä ei ole. Mutta se on sellainen aika sellainen kirjava se todellisuus. Se on todellisuus. Se on todella kirjava juttu. Ja suuri bisnes myöskin. Niin, joo, on se. On se. Joo, kukahan täällä nyt on seuraava? Sä mainitsit sen ahdistuksen ajan ja siihen niin kuin liitetään semmoinen ajanjakso, joka sanotaan kolmella tavalla, 1260 päivää, 3,5 vuotta, 42 kuukautta. Ja siihen liitetään muun muassa kahden todistajan kausi. Siinä on jollain tavalla mukana myöskin tämä pedonmerkki ja sitten toisaalta Jumalan sinettiä. Ja se on varsinkin kohtalokas se pedonmerkki, koska siitä niin kuin ei ole mitään pelastusta, kuka sen on ottanut. Näitä tämmöisiä merkkejä, jotka ihmiset seuraa kauhean tarkkaan. Joo. Ne on aika vaikeita juttuja, mutta mä luulen, että nuo asiat kuitenkin, jotka liittyy tähän näihin lopunäköjen ahdistuksiin ja näihin juttuihin, niin mä luulen, että nuo asiat on meille paljon olennaisempia kysymyksiä kuin miettiä näitä tuhannen vuoden juttuja ja muita. Niin. Koska tuo on jo nyt jotenkin kristittyjen todellisuutta, vaikka niin. Pohjois-Koreassa. Niin. Ja kuinka pian se leviää sitten muualle. Ja nyt jo on 40 maata maailmassa, jossa kristityllä ei ole mitään perusoikeuksia. Niin jos luette sitä, mikä se on se World Watch-raportti, niin 300 miljoonaa vainottua kristittyä maailmassa. Niin kyllä mä vaikka se ei ole välttämättä se 7 vuotta tai se 3,5 vuotta, mutta kyllä mihin meidän täytyy varautua kristittynä on se, että me ollaan kuitenkin täällä loppuun saakka, koska meitä ei mihinkään temmata tiedoksi. Niin me olemme täällä siihen saakka, kun Kristus tulee, miten me kestämme kaiken tämän keskellä? Se on olennainen kysymys, ja sitä varten mun mielestä ilmestyskirja on kirjoitettu, että me saadaan niin kuin ne eväät, joilla me kestetään. Eli ilmestyskirjan tarkoitus on rohkaista seurakuntaa, joka oli jo silloin vainottu ja joka edessä on vainottu. Niin tämä on meille se tuhannen taalan kysymys, tämä asia, että jos ei meillä ole esimerkiksi seurakuntayhteyttä, niin kyllä me ollaan aika heikolla tässä maailmassa. Ja jos ei meidän usko ole sillä lailla selkeänä meillä, että me tiedetään mihin ja keneen me uskotaan,
ja mikä on se meidän uskon sisältö, niin me ollaan heikottavina kaikissa opin tuulissa. Nämä on niitä olennaisia kysymyksiä liittyen lopun aikoihin. Ja kyllä jokainen meistä tietää sen omassa nahassa ja omassa sisimmässä, että mitenkä vastavoimat keräävät voimia tässä koko ajan. Mitä kaikkea se tulee niin kuin samaan aikaan, niin sitä me ei tiedetä. Mutta kristin uskon vastaiset voimat tässäkin maassa ovat jatkuvasti järjestäytymässä. Mikä todistaa tai mikä näyttäisi kirjoituksissa sen, millä tavalla saatanan voima oli esimerkiksi Kristuksen aikana ennen sitä Golgataa suurempi kuin sen jälkeen? Mistä se tulee ilmi? No ei ollut mitään pelastusta. Onko mitään vihjettä siitä kirjoituksessa siihen, mitä voisi ajatella? Onko sulla tähän liittyen? Mä ainakin ajattelisin, että Jobissa on sitä, että saatanen, että se kävi aina Jumalan luona, niin ainakin ajattelen, että kun Kristus Golgatalla, niin sen jälkeen ei ollut ainakaan, että ei hän ollut siellä. Eli näitä miittinkin oli vähemmän? No, joo, vähemmän oli ja miittinkin. Joo, niin mä ainakin ajattelin. Syyttäjä on syösty alas. Kyllä. Ai se ei toimikaan syyttäminen, eikö sillä ole kaikki oikeus syyttää ihan oikeutusta? Tänäkään. Voi alkaa elämä tietää, mikä lopputulos on. Ei sillä oikeutta ole, mutta se siitä syyttää. Mutta ei Jumalalle meistä. Mm-hmm. Niin mä ajattelen. Jumalan luona siis kaikki meidän syntimmehän on sovitettu Golgatan ristillä. Tämä yleinen vanhurskauttaminen on tapahtunut. Mutta kyllä siis Kristus on katkaisi sen johdonmukaisen tien, että ihminen luonnostaan synnin kautta joutuu kuolemaan ja sitä kautta kadotukseen, että hän tämän tien ristillä kyllä teki turhaksi. Siihen koko saatanan valta perustuu juuri tähän, käyttää syntiä ja kuolemaa ihmistä. Ja sitten selkeästi niin kuin nähdään näistä evankeliumien riivauskertomuksista, nähdään se, että miten nimenomaan Kristuksen tuleminen sitten kahlitsi myöskin nämä pahat henget, jotka on tietysti saatana ja pahat henget ovat yhtä. Että niihin ei ehkä riittävästi ole kiinnitetty huomiotakaan siihen, että kuinka keskeisessä asemassa nämä riivauskertomukset on evankeliumissa. Ne osoittavat sitä pahan vallan supistumista, ja niin se on nimenomaan Jeesuksen Kristuksen nimi, jossa on se voima. Äskeiseen aiheeseen, että aika paljon itse on törmännyt, että kristityt tosiaan pohtii tätä, että saatanalta on otettu niin kuin valta, mutta missä se näkyy, että okei, tietysti tässä on tämä vastaus, että se on totta, että kristillinen kirkko hallitsee ja ikään kuin varjelee tätä maailmaa ja paljon paha on siinä mielessä rajoitettu, mutta itse olen paljon kanssa törmännyt siihen, että ihmiset ei ihan tyydy tähän, ja sitten on kuitenkin itse mä näen tällä tavalla, että jos miettii vaikka, että tätä, että saatana voitti synnin kuolema ja perkeleen tämä kuuluisa, että voitto on saatu, mutta täällähän esimerkiksi kuollaan edelleen. Eli kyllähän tästä toisaalta tämä klassinen jaottelu on tämä, että jotkut asiat on tapahtunut, mutta ne ei ole vielä realisoitunut. Mm. Ja realisoituminen sitten taas tapahtuu niin kuin Kristus tulee takaisin kirkkaudessa. Ja jos kuoleman suhteen on näin, että se voitto, minkä Kristus on saatu, niin se ikään kuin se voitto on siinä mielessä vasta tulossa, että se kuolema poistuu vasta myöhemmin, niin sitten herää se kysymys, että syntikuolema perkelee, että miten nämä realisoituu yleensäkin ennen kuin muukin kuin kuolema. Mm-hmm. Eikö me niin kuin tästä vähän niin kuin puhutaan? Mm-hmm. Että siitä olisi mukava kuulla. Niin, kyllä, mutta tietysti me elämme nyt jo ihan kaikista elämää. Niin. Että tavallaan ihan kuolema sitä katkaise sitä. Kyllä. Sitä elämää, vaikka me emme niin kuin näe sitä tällä lailla. Ja hautaamme edelleenkin rakkaitamme, mutta kyllä se niin kuin hengellisessä maailmassa se on jo totta. Se on totta, mutta eletään niin kuitenkin vielä tässä turmentuneessa, että sairautta on ja kuolemaa. Siinä mielessä ymmärrän hyvin ihmisiä, jotka niin kuin miettii sitä, että ikään kuin että saatana valta, että jos se onkin niin, että okei, se on jo voitettu, mutta se saatanan valman poisottaminen realisoituu vasta myöhemmin.
Saatanan valta katkesi ristillä. Tähän tämmöinen yksi kohta, mikä minua itse on puhuttanut tässä kysymyksessä siitä, että missä ne pyhät hallitsee. Hallitsee taivaassa. Tämä efesolaiskirjeestä, jossa siis sanotaan, että toisessa luvussa jakeesta 4 eteenpäin. Tai oikeastaan jakeesta 5 eteenpäin. Jumala on tehnyt meidät, olimme kuolleet rikoksiimme eläviksi Kristuksen kanssa. Armosta te olette pelastetut. Ja yhdessä hänen kanssaan herättänyt ja yhdessä hänen kanssaan asettanut meidät taivaallisiin Kristuksessa Jeesuksessa. Se on niin todella päätä huimaava asia, että Paavali kirjoittaa Efesossa olevalle seurakunnalle ja niille maan päällä oleville ihmisille, jotka Jumala on Kristuksessa jo herättänyt ja asettanut taivaisiin. Niin, taivaallisiin. Niin. Mun mielestä sekin voi musta niin liittää vielä tähän, että tavallaan tähän ajatukseen, että pyhät hallitsevat taivaassa Kristuksen kanssa Jumalana ja pappeina. Ja toisaalta kristillinen kirkko on Jumalan pyhä pappiskansa ja papillisia kuninkaita, jotka hallitsevat. Niin. Että tavallaan se, kun puhutaan taistelevasta ja riemuitsevasta seurakunnasta, niin me puhutaan yhdestä seurakunnasta, jolla on tavallaan vain kaksi puolta, mutta niin. Tavallaan se kieli meidän rajoittunutta näkökykyämme, että meidän pitää jaotella tällä tavalla. Mm. Aivan. Taistelevia perille pääseeseen, koska... Ehkä me ei riittävästi niin kuin puhuta tai riittävästi ymmärretäkään sitä, mitä se tarkoittaa se perille päässyt seurakunta, mutta se on ihan yhtä todellinen tai vielä todellisempi kuin tämä meidän maan päällä. Osa tätä seurakuntaa. Aivan. Minä ajattelin tätä, että lopullinen pelastus on hyvin fyysinen, on uusi maailma. Monet, jotka puhuvat näistä asioista, ovat hyvin hengellistä, että kaikki on niin hyvin hengellistä. Ja siksikin tämä niin kuin fyysinen ulottuvuus, niin se tulee niin kuin tämän langenen maailman niin kuin ehdolla jotenkin ja vähän sitten parannettuna. Ja tällainen 1000-vuotis valtakunnan niin kuin, ajatteluna. Ja meidän täytyy jotenkin löytää tätä fyysistä puolta. Ja jos ajatellaan niin kuin, Jesajan apokalypsia, niin siinähän se on hyvin esillä. Ja sä puhuit siitä, että on myöskin puhutaan niin siitä, että siellä on kuolevia ihmisiä, mutta täytyy katsoa niitä sekvenssiä ja se on moniulotteista se teksti siinä Jesajassa ja jos vähän niin kuin tarkistaa ne sekvenssit, niin ne eivät välttämättä niin kuin, liity niin kuin täydellisesti ajanjaksoissa samoihin asioihin. Ja myöskin jos ajatellaan niin kuin ruumin ylösnousemista, niin mitä me koko ajan niin kuin tunnustamme, niin jos ajattelemme vähän lisää siitä, niin hyvin harvoin sitä niin kuin todella selitetään ja siitä saarnataan, vaan se on jonkunlainen toteamus, että että Kristus tuli lihaksi juuri sen vuoksi, että kaikki mitä hän sen mukaan, miksi hän tuli sen mukaan, niin se on pelastavaa. Se, joka tässäkin keskustelussa aina tulee mukaan, ja se on se, että ihminen tarvii konkretiaa. Ja silloin usein sitten ne, jotka innostuu opista 1000-vuotisesta valtakunnassa ja Israelin kysymyksistä ja muista vastaavista, niin heillä ei usein ole olemassa käytännössä oikeasti mitään konkretiaa ruumiin ylösnousemuksessa. Ei kasteisteologiassa, ei ehtoollisteologiassa, ei Kristuksen niin kuin persoonaa käsittelevissä asioissa. Eli ei oikeasti ymmärretä sitä, että Jumala on tullut lihaksi. Ei oikeasti ymmärretä sitä, että ruumiillinen vesi yhdistettynä Jumalan sanan kanssa pelastaa ikuisesta tulesta. Ei ymmärretä sitä, että leivässä ja viinissä se sama ruumis, jossa Jeesus syntyi neitseestä ja kärsi ristillä ja kuoli ja nousi kuolleista, annetaan meille syötäväksi ja juotavaksi. Eikä ymmärretä sitä, että tämä sama
sama kurja matosäkki, joka sitten kyllä uudistetaan, mutta se on silti se sama matosäkki, että herra tuli haavat kädet käsissään, että se on niin konkreettista. Silloin lähdetään etsimään sitä sitten tuhannesta vuodesta ja Israelista ja voi tietää mistä sitten aina. Ihminen tarvii konkreettia, jos hän ei löydä sitä oikeasta paikasta, hän etsii sitä väärästä paikasta. Mutta jotenkin tuota, mulla on niinku kaksi raamatun kohtaa silleen tuota, tullut erityisen rakkaaksi. Toinen on se Jobin kirjan kohta, missä puhutaan siitä, miten silloin kun meidän lihamme on riisuttu meidän päätämme ja muuta, sitten me näemme hänet, joka miten sen sanotaan, että joka ei ole meille vieras, jotenkin näin. Jotenkin se, että kun me ollaan tämän elämän aikana tullut tutuiksi Jeesuksen kanssa, niin tavallaan meidän ei tarvii niin kuin mitään pelkoja tuntea tulevaisuuden suhteen. Koska me tiedetään, että tapahtuu mitä tapahtuu tässä elämässä ja maailmassa, niin kuitenkin siellä se, mikä on se viimeinen niitti, on Kristus. Hän, johon olen saanut tämän elämän aikana tutustua, hän on siellä aikojen päässä odottamassa minua. Ja hän tulee takaisin. Et tavallaan se kaikki elämä, mitä minulla on tässä elettävänä ja tällä maailmalla elettävänä, se on kaikki kulkemista kohti Kristusta. Ja meidän täytyy säilyttää se toivon kohde aina tässä. Se toivo ei ole siinä, että me päästään 1000-vuotiseen valtakuntaan tai jossain tämmöisissä ulkonaisissakaan asioissa, että ei levossa ja rauhassakaan, vaan toivo on tässä, että me odotamme autuaan toivomme toteutumista suuren Jumalan ja vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kirkkauden ilmestymistä. Siis Tiitus 2.13. Tämä on meidän toivon kohde, Kristuksen kirkkauden ilmestyminen. Et muistakaa aina, mihin te toivotte elämässä, mihin panette toivonne elämässä. Pankaa toivonne Kristuksen kirkkauden ilmestymiseen. Se ei varmasti ole turha toivo, koska se toivo toteutuu aivan varmasti.